viikon eli 2. heinäkuuta New York Timesin Sudoku. Upataan se taas kerran tänne Sudoku Coachiin ja lähdetään pelaamaan. Katsotaan, että saadaanko tänne ylipäätään numeroita. No hip hei, se alkoi ykkösellä. Joo. Katsotaan sitten. Kakkosista ei apua. Miten niitä kolmoset? Ei ehkä. 4 tulee tonne. Hops. Ja hetkinen. Saadaanko me saman tien tänne, jos tonne tulee 4. Ja 4 on myöskin, okei, 4 tulee tonne. Laitetaan se sinne. Tässä saman tien nää taas nää kandidaattiin numeroiden taustat pois. Ne pomppaa sieltä vähän liikaa silmille. Juon tässä aamukaffetta samalla. Tupla espresso. Aivot toivottavasti herää vielä vähän. Meinaa jumittaa, nukuin 8 tuntia kylläkin. Hetkinen. Onko tässä saman tien nyt, onko tässä saman tien alaston pari? 4, 5. 4, 5. Eli 5 ja 4 ei voi tulla tähän. 5 ja 4 ei voi tulla tohon. Eli laitamme tänne 5 ja 4. Joo. No mutta sillähän me päästiin jonkunnäköiseen alkuun. No mutta mitäs? En nyt tänne pukkaisi 6, mutta se ei vielä kauheasti auta. 6 tulee myös sitten jompaan kumpaan näistä ja 6 tulee myös tonne. Mutta ei varmaan vielä saada niistä oikein mitään jeesiä. Katsotaan 7. 7 tuolla aika helppo. Mutta ei sitten muita. Tuohon tulee selkeästi 8, eli 8 ei voi tietenkään tulla tänne, niin me saadaan niin tämän ykköslaatikon kautta saadaan tohon noin 8. Tää lähti aika hyvin ja me ensin sanoa, että me saatiin näköjään tohon 9, mutta ei todellakaan saada, koska 9 voi tulla kumpaan tahansa näistä, että nämä on just näitä vaarallisia tilanteita, että katsoo, että hei, tossahan meillä on numero ja sit se on hyvin kaukana siitä, mutta katsotaan saadaanko ei me saada 9 mitään apua. Otetaan toinen ralli vielä. Hetkinen. Tästä puuttuu 2 numeroa. Me saadaan muutenkin tänne, vaikka puuttuisi enemmänkin, niin 1 ja 6, me saadaan tännekin alaston pari, eli voi olla tänne paikalleen tänne. Nyt ei ole, sitten tästä pystyrviltä puuttuu. Siitä puuttuu 3 ja 9, eikö niin joo? Laitetaan ne saman tien 3 ja 9. Joo, okei. Mutta ei yhtään huono alku. Mitäs tästä puuttuu? 3, 8, 9. Ei, 8 on tossa. Nämä on mulle vaarallisia tilanteita. Ne 3, 6, 9, joo. 3, 6, 9. Okei.
No niin, sitten taas numeroralli käyntiin. Eipä tuu kauheasti apuja vielä mistään. Vastaan samalla tässä WhatsAppiin. Joo, eli tässäkin nyt helposti katsoisi, että me tiedettäisiin kolmosista niin kuin näiden perusteella jo jotain, mutta kun ei tiedetä. Koska jos kolmoset olisi tässä näin, niin sitten me tiedettäisiin sitten, no ei me sittenkään tiedettäisiin kyllä tässä vaiheessa kauheasti mitään, mutta mennään kuitenkin eteenpäin. Nelosista en pongaile nyt mitään apuja. Jos vitoset ei. Tänne tulossa vitoset. Mutta eipä tässä nyt vielä kauheasti pysty vitosilla tekemään. Kuutoiset. Tonne pukkaa kutosia selkeästi. Täällähän on itse asiassa täällä on väärä kutonen, koska kutonen on tässä, niin mä en jostain syystä huomannut, että tuohon ei tietenkään voi tulla kutosta. Mä katsoin, että miten tuo näytti noin oudolta. Ja hei, nyt me itse asiassa saadaan se 9 tänne, ei saada, hemmetti. Koska eihän meillähän selvisi vasta niinku kutosten niinku sijoitus 9 voi edelleenkin olla niinku missä tahansa näissä. Mä innostuin jo hetkeksi, että me saadaan se 9 sittenkin tonne, mutta eihän me saada vielä nyt sitten yhtään mitään. Joo, ei. Mihin me jäätiin tässä näin? Päästiinkö me näin pitkälle jo? Ehkä. Mä menen monesti, mulla on niin kananmuisti, että mä menen monesti sekas. Mä lähden tekemään tätä numerorallia, että mihin kohtaan mä ylipäätään pääsin tässä. Joo, katsotaan saataisiko me nyt näillä apunumeroilla jotain, kun ei jaksa numerorumpaa tehdä koko aika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9 puuttuu. Eiks niin? Joo. 6, 8, 9. Tosta lähtee 9 pois. Tuolta lähtee 8 pois. Eihän tossa ei voi missään nimessä olla 6, koska eli tohon tulee 8. Helvetti. Tää väärät numerot käytössä. Ei ollutkaan, kun tohon tulee 8. Joo, eli nyt meillä jää nakupari tohon 6, 9, mutta se ei nyt kauheasti auta, koska sillä rivillä ne kaikki numerot on jo. Mutta tulikos meille, lähdetään täältä ylhäältä päin nyt liikkeelle. Eipähän toi nyt taida suoraan antaa meille kuitenkaan lisää numeroita. Seiskoillekin on edelleen näitä paikkoja täällä
Vähän liikaa, ei saada seiskojakaan lisää. Tässä kutoset ei. Tuossahan niin kuin nopeata katsottuna näyttäisi hyvinkin siltä, että meille tulee tänne kutosboksiin 4-7 nakupari, mutta kun sille 7 on vielä 3 paikkaa tässä, niin me ei oikein tiedetä. 4 nyt tulee joka tapauksessa tähän, mutta jätetään ne vielä merkkaamatta, koska mä menen sitten vaan sekas noista Snyder Notationsista, eli joilla merkataan noita osoittavia numeroita muistiin. Juupa juu. Joo, katsotaan sitten saadaanko me esimerkiksi tästä nyt apua. Tästä puuttuu 4 numeroa ja ne on 2, 3, 5, 9. 9 lähtee kävelemään saman tien. Otamme puhelimesta äänet pois päältä. Jostain syystä tänne oli jäänyt vielä ilmoitukset. Hetkinen. Tuolta lähtee 2 veke. 539. Okei, eipä tästä nyt muuta taida saada näistä. Eilen mä sitten taas pongaan myöhemmin viiveellä. Joo, okei, tuolla ei voi tietenkään olla 5. Otetaan se 5 pois. Nyt se näyttää vähän paremmalta. Okei, tänne itse asiassa, jos mä nyt oon merkannut oikein, niin täällähän on nyt alaston pari. Ja sen varjellahan me saadaan tähän triplat. Eli tästä puuttuu tässä 1, 2, tästä puuttuu niin kuin, puuttuu 4, 7 ja 9. Jos mä nyt katsoin oikein. Tuohon ei voi tulla 9. Eikä siihen voi tulla 4:kaan. Eli onko meillä nyt varma 7 tässä? Mitä helvettiä? Mitä mä tein? Joo. Eli nyt mä teen mukaan, siis mä laitoin, kun meillä oli 9 tässä jo, jommassa kummassa näissä on 9, niin eihän näissä voi silloin olla ollenkaan 9. 9 tietenkään, mutta mikä sitä puuttuu? 4, 7 ja 8. Helvetti. Näin niitä mokia vaan tapahtuu. Eli nyt saadaankin ainoastaan täältä 4 pois. No nyt se lähti. 4, 7, 8, joo. Joo, jokseenkin nolo virhe tosiaan, niin olisi mua ehkä 9 pitänyt näistä
näistä pongata, että se on jo varmuudella tällä rivillä, mutta mä oon välillä aika surkea noissa, että mun aivot vaan rekisteröi, että siinä rivillä on jo yksi numero olemassa. Katsotaan. Me ei vieläkään saada sitä nakuparia tähän näin, koska ei vielä tietä oikein, että mihin noi kaikki numerot tulee. Joo. No, me voidaan nyt tähän laittaa 5 numeroa. Mä yritän olla mukaamatta tällä kertaa niiden kanssa. Eli tästä puuttuu tästä puuttuu 1, 2, 3. Sitten siitä puuttuu 5 ja 6. Joo. Mitäs me saadaan pois? 2 ja 3 saadaan tästä pois ilman muuta. 5 saadaan tästä pois. Noin. 1 saadaan täältä pois. 1, 2, 3, 6. Joo. Vastaan taas WhatsAppiin tässä kellolla. Joo. Miten mulla nyt on sellainen fiilis, että mä oon taas missannut tai missaamassa tästä jotain tärkeää, jotain oleellista. Katsotaan mitä näistä puuttuu, onko niistä mitään apua meille. Tästä puuttuu taas 1, 2, 3. Sitten oliko 5, 8, 9. Ja täältä pystytään näiden 2 perusteella poistamaan 5 pois. Sitten tästä 1 ja 2 pois.
Täältä kakkoset pois. Kasit pois. Mitäs mä nyt huomaa? Kolmoset lähtee, vitoset lähtee tästä pois. Merkkasinkohan mä nyt varmasti väärin. Tarkoitus ei ole tietenkään koskaan merkata väärin, mutta ikävän usein silleen vaan käy. Katsotaan vielä. Kun me nähdään näiden boldattujen numeroiden perusteella hyvin nopeita, että onko meillä tuolla konflikteja tuolla onko merkattu, tai onko mä merkannut vääriä, että te ette merkkaa mitään, te varmaan merkkaisitte paremmin nämä numerot kuin minä, että no, uskotellaan nyt itsellemme, että tuossa on noin. Okei, no nythän tää kertoo meille tietenkin, että täällä on kutoset. Ne on tän nelosboksin kutoset, niin meillä ei voi kutosia samaan aikaan olla täällä, eli voidaan tuolta noin kutoset ottaa pois, jolle meille jää kutoskandit tähän näin. Mennään vielä. On kyllä niin kuin toistaiseksi ollut loppujen lopuksi aika tylsä ja hankala sudoku, että ei oikein nyt mennä mitään tapahtua. Tännekin voisi helposti luulla, että jompaan kumpaan näihin tulee 7, mutta kun tämän revin 7 voi myös tulla niin kuin näihin, eli nämä 3 on auki tällä hetkellä, eli me ei vielä tiedetä, että mihin niistä tulee 7. Mulla on nyt kyllä sellainen kutina, että mä nyt oon unohtanut jonkun tärkeän asian tässä ja sitten jälkeenpäin mua harmittaa se. Nyt mulla on tällä hetkellä vähän sellainen fiilis, että mulla ei ole niinku mitään havaintoa, tai siis mitään varmuutta siitä, että me saadaan edes ratkaistua tätä hemmetin sudokua tällä kertaa. Joo, katsotaan mitä täältä puuttuu. Tässä puuttuu 3 numeroa. Mä yritän tällä kertaa olla tekemättä sellaista virhettä, että mä laitan 1 tai 6 tähän uudelleen. Eli kun meillä on 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eli tästä puuttuu 7, 8, 9. 9 ei voi olla tuolla. Otetaan se pois. Joo. Toi nyt ei auttanut vielä, mutta hetkinen, meillä on täällä nyt meillä on alaston pari. Eli me tietää, että tähän riville ei voi tulla 7 ja 8 ja
mihinkään kohtaan. Okei, eli me saadaan nyt niin kuin näiden perusteella saadaan numero, eli koska me nähdään noista seiskoista, että tähän, eikä tähän voi tulla seiskaa, mutta me tiedetään niin kuin näiden seiskojen perusteella, että tähän ei voi myöskään tulla seiskaa, koska seiska tulee jompaan kumpaan näistä, koska alaston pari on sen suhteen saletti. Me voi laittaa seiska tohon noin. Okei, toi auttoi kyllä. Mutta kauhean pitkälle me ei tuolla tiedolla päästä. Katsotaan taas. Hoho. Mitähän mä nyt tässä pongaa? Ilmiselvästi tässä on paljon asioita, joita mä en pongaa. Mutta kun vaikka näitä nyt miten kattois, niin ellei mä oon tehnyt jotain merkintävirhettä tänne, niin tarkoitan niin siis näiden apunumeroiden suhteen, ellei mä oon niiden kanssa tehnyt virheitä. Mutta kun nämä näyttäisi olevan ihan ok täällä. No, eikä se auta ruveta täyttelemään näitä, eli tästä puuttuu 4 numeroina 1, 2, 8, 9. Eli meidän pitää ottaa nämä huomioon, koska nämä voi olla mikä tahansa näistä. 1, 2, 3, 4, okei, eli 1, 2, 8, 9. Ja nyt me voidaan sitten ottaa vähän noita numeroitakin pois. 1 tuolta. Joo. No nyt meillä on tää nakupari täällä. Niin tää 7, 8 tekee tän 8 tässä mahdottomuksi. Eli nyt meillä on 1 ja 2 enää täällä. Mutta sekään nyt ei kauheasti. Eikö hetkinen, eihän meillä nyt 2 hittovia voi olla tossa, kun tähän on pakko olla 1. Koska 2 tossa oli jo. Okei, no toi auttoi meitä suuresti. Ja nyt sitten, jos laskelmani pitävät paikkansa, niin tohon tulee 9. Joo. Okei, päästiin eteenpäin. Joo, katsotaan. Meillä on nyt 9 aktiivisena, niin okei, katsotaan aikana, mitä tästä puuttuu. Eli sitten puuttuu 4 numeroa, siihen kannattaa lähteä hakemaan jo sitten puuttuvia numeroita. Sitten puuttuu 3, 6, 8, 9. Ja nyt kun meillä ei voi edelleenkään olla 8 eikä 9, niin voidaan 8 ja 9 tosta ottaa pois.
CH36. Tuolta lähtee 3 kävelee. Noin. Lähteekö mitään muuta sitten? No eipä taida lähteä vielä. Katsotaan nyt vielä. Joo. On tää kyllä yhtä myrkyn nielemistä. Mitäs tästä puuttuu? Tästä puuttuu ykkönen, se voi olla tästä voi puuttua joko, ei se kakkonenkaan voi olla, eikä 3 eikä 4. Mutta se voi sen sijaan olla vielä 5, se voi olla 6, se voi olla 7, se voi olla 8 ja se voi olla 9. Ja sitten tästä mitä voi puuttua vielä, niin katsotaan 2, 5, 8, 9. Ja mitä tässä vaiheessa laittaa ne kaikki? Kaksi, 5, 6, 8, 9. Eiks niin? Joo. Sitten me saadaan jotain pois. 6 ainakin lähtee tuolta pois. Tosta kun ei mukaan lähde mitään pois. Katsotaan uusiksi nyt. Mulla on vähän sellainen fiilis, että tossa on liikaa vielä numeroita, mutta en oo varma. Joo, kyllä nämä niin näyttäisi ikävä kyllä olevan ihan oikein tässä, koska mitä mä en nyt huomaa? Auttakaa mua. Meidän täytyy tehdä kyllä tällainen peliliike, että kun mä en jaksa manuaalisesti täyttää noita kaikkia puuttuvia ruutuja, eli tämä sama toiminto on myös siinä New York Timesin sivulla tehtävässä sudokussa, eli me saadaan nämä kaikki kandidaatit tänne yhdellä napin painalluksella, kaikki nuo loput mitä puuttuu. Ja nyt me voidaan sitten lähteä uudelleen katsoa, että onko meillä vääriä merkintöjä. Katsotaan 2, 1 näytti hyviltä. Ja lisäksi tietenkin niiden potentiaalisten väärien merkintöjen lisäksi me saadaan myös nämä kaikki muut puuttuvat numerot. Joo, aika heikolta näyttää.
Ja vielä 9. Joo. No tässä niin kuin tällä hetkellä mä en pongaa oikeastaan mitään muuta kuin tän, että meillä on edelleen täällä tää nakupari 7-8. Se tarkoittaa sitä, että meillä on vielä niin kuin ylimääräisiä numeroita tässä. Eli jos tästä otetaan tästä otetaan 7 ja 8 pois näistä, niin siihenkin jää sitten nyt kauheasti meitä auttanut. Katsotaan vielä. Joo, no noista nyt ei ole mitään apuja. Eikä noista, miten 7? Ei. Mä nyt yritän vielä, mutta eihän tää nyt kauhean hyvältä näytä. Joo, mä oon vielä täällä. Mä vaan yritän keskittyä. Crap, kyllä täytyy myöntää, että on tällä kertaa aika haastava. Shit. Olisiko se sitten koska se vaikea juttu, mikä näissä New York Timesin sudokuissa on, niin on ne triplat. Ja mä nyt just mietin, että voisiko meillä niin olla tässä. Katsotaan ihan tuolta, että ehdottaako meille. Joo, kyllä se triploja ehdottaa. Että olisiko se. Voisiko ne olla tässä näin. 369. Eli jos tuolla kaavalla tiputetaan nämä muut. Tuon voi ottaa. On siellä joku toinen voidaan. Katsotaan. Millainen sitä tulee, jos me otetaan 6 ja 9 täältä pois. Niin meillä on niinku 1, 2, 3. Joo. Ainakin niinku ton perusteella toi meni ihan oikein. Tää nyt ei ole mitään pakko myöntää, että ei mennyt kokonaan arvaamalla, mutta puoliksi vähän niinku perstuntumalla, että se tripla olisi ollut tossa noin. Katsotaan mitä. Joo, se tripla oli toi. Se meni ihan oikeeseen, eli nyt meiltä puuttuu tuon mukaan lukittu kandidaatti. Ja
onkin sitten arvotus, että mikä se lukittu kandidaatti on. Se voi olla rivillä, se voi olla boksissa. Ei auta kun ruveta katselemaan näitä numeroita. Ehkä sieltä saadaan sitten saadaan jeesiä. Se ei ole ainakaan mikään noista. Se ei ole 7. Ei ole myöskään 6. Eikä myöskään 5. Oi perse. Okei, joo, nyt löytyy ne lukitut kandidaatit, eli nyt jos me katsotaan tätä 8-boksia, korostan taas tämän, no en näköjään korostanut, niin tässä 8-boksissahan on 3 tässä näin, ja koska jompikumpi näistä 8-boksin soluista on 3, se tarkoittaa sitä, että kumpikaan näistä ei voi missään nimessä olla 3, koska 1 numero per 1 rivi. Eli me voidaan käytännössä tehdä sillä tavalla, että me poistetaan ekana noin korostukset. Jos me poistetaan näistä 3, noin, niin tännehän meille jää sitten 9. Joo. Ja tonne meille aukeaa 3. Ja tohon meille tuli 6. Ja tohon meille tuli 9. Ja okei. No toi triple-asti tuo lukittu kandidaatti näköjään teki aika paljon. Tuolla on 8. Joo, eli nyt saadaan tehtyä tällainen jonkunnäköinen numerodumppi. Tuonne tulee 8 vielä. Mut saadaanko yhtään enempää? Ehkä ei. 25 on tuolla nakupari. Mutta ei ole vielä kaveria sille täällä. Lähdetään katsomaan tältä yseistä. Kertooko ne ysit meille yhtään mitään? Eipä näyttäisi vielä kertovan. Kuitenkin kaikki nyt näyttää siltä, että näyttää hiukan paremmalta sen suhteen, että saadaanko me tehtyä tää sudoku. Tonne tulee 8. Noin. Ja tuolla sitten meillä on taas nämä viimeiset puuttuvat numerot laatikossa. Eli tää nyt ilmiselvästi lähtee menemään jokseenkin hyvään suuntaan. No tonne meille tuli nyt kaveri tolle. Eli kun tossa on 1 ja 5 tällä pystyrivillä, eli se on silleen alaston pari. Eli tässä ei silloin voi olla 5, eli ton on pakko olla 6. Laitetaan siihen 6. Ja. Okei, no nyt meille tulee taas meille tulee lukittu kandidaatti tähän, koska tämän 9-boksin 6 ainoat mahdollisuudet on tässä. Ja koska täällä 7-rivillä, vaakarivillä, niin ei voi olla 6 kuin 1 kerran. Eli tässä on silloin pakko olla 3. Ja nyt meille aukeaa tonne 3 ja 9 ja 9 ja 6. Eli voin kyllä rehellisesti sanoa, että en olisi ikipäivänä saanut tehtyä tätä sudokua ilman
ilman näitä apunumeroita. Ja tietenkään se ei ole vieläkään varma, että onko tämä nyt vielä tässä, mutta kylläpähän tämä nyt aika vahvalta näyttää nyt, kun ei tekisi turhia kämmejä vielä näissä tässä loppupelissä, mutta tuo oli kyllä puoliksi vähän tuuria toi triplan bongaaminen, että voin sanoa, että ei ollut kauhean itsevarma olo, mutta ehkä mä laskin sen, että ne meni just niin, koska kaikki meni hyvin. Joo, nyt meillä on ihan justiin tää sudoku tässä valmis. Niin kuin huomaatte, se on vaan näiden numeroiden paikalleen laittoa ja aika ärsyttävä oli. Joo. No mut se oli eilinen New York Times ja katsotaan, jos mä jaksaisin tehdä tähän perään sitten saman tien kylläkin uuteen videoon, niin jaksaisinko mä tehdä sitten tän aamun, vai teenkö myöhemmin tänään, mutta anyway, kiitos kun katsoit.